Ja nyt sitten on aika avata neljäs tästä ponikalenteristakin. Ja mä avasin äsken ton Little Pet Shopin ja siitä mä uploadaan sitten sen videon taas ensin. Tai siis taas, mutta siis ensin ja sitten tämän. Mutta anyway, niin neljäs luukku aukeaa nyt heti, kun mä löydän sen, koska mä olen tossa. Eli siinä on Cheerly sen kohdalla. Ja sieltä kuoriutuu. Se on tämmönen pöllö. Eläinkaveri. Ja mä hoksasin just äsken, että siinä lukee My Little Pony. Ja silloin se logo tässä. Ei se oikein näy kameran kunnolla, mut silloin tosi heikosti tässä My Little Pony logo. Tosiaan niin tämmönen söpö pöllö. Eläinkaveri tuli My Little Pony kalenterin 4. päivä joulukuuta.